Good morgonella! Tämä veiloke on tehty kaupallisessa yhteistyössä ukko.fi kanssa. Me kerrotaan meidän yrittäjätarinaa alusta tähän päivään saakka. Tämä on nelososio. Viime osiossa kerrottiin B2:sta, eli meidän elokuvasta, mikä tehtiin pankkilainalla. Ja nyt mä kerron siitä, mitä sen elokuvan jälkeen tapahtuu, kun lainat tulee maksuun. Ja meillä ei ole yhtään tuloja. Ja me ollaan aivan hunningolla, että mistä sitä rahaa oikeasti yrityksessä tehdään. Siitä mä kerron nyt. Homma alkaa siitä, kun elokuva on julkaistu loppuvuodesta 2007. Nyt ollaan alkuvuodessa 2008 ja me muutetaan Helsinkiin. Näin. No ehkä me ei nyt ihan Helsinkiin saakka mennä tässä hetkessä. Mutta Helsinkiin me muutettiin alun perin sen takia, kun me ajattelimme, että kaikki mainostajat on siellä, niin me siirretään firma sinne, niin me ollaan lähellä mainostajia, lähellä sitä bisneksen sydäntä. Helsingistä lähtien tehdään kaikki elokuvat, niin sinnehän pitää mennä. Tapaa ihmisiä, verkostoituu, saa hommaa eteenpäin. Vaikeista tältä punkaharilta käsin tehdä, vaikka nykyään tehdäänkin, no problem. Mutta siihen aikaan ajateltiin, että se on ehdotonta mennä Helsinkiin. Mentiin 06 Helsinkiin joulukuussa ja sitä ennen editoitiin tiukasti kaverifirmaa alakerrassa, niin tai kellarissa oikeastaan, niin B2:sta ja silloin oltiin kyllä aika broke. Mutta joka tapauksessa mentiin Helsinkiin ja sitten ländättiin siinä aika nopealla aikataululla, niin meillä oli aikamoinen itseluottamus myyä, niin myytiin sitten suoraan, kun opittiin vähän sitä bisnestä sinne pari kuukautta pyöritessä, niin me mediatoimistoihin päästiin myymään ja sitä kautta sitten saatiin tuommoinen limukka-brändi siihen tuohon B2-messiin ja tehtiin soppari ja sitten ne piti 07 kuvata ne pullot siihen leffaan. Eli periaatteessa me kuvattiin sitä leffaa 2 vuotta, mikä aiheutti sitten tämmöisen ihan järkyttävän kassakriisin tähän meidän yritykseen, koska jos tuote myöhästyy vuodella, niin se on aikamoinen katastrofi. Me ettei mennyt konkkaan. Mistä ei saatu enää lisää lainaa? Visa-kortit oltiin vedetty tappiin. Kaikilta tutulta oltiin lainattu niin paljon kuin lähtee. Ja pankki oli tietenkin vetänyt oveen kiinni ja rupesi pikkuhiljaa karhuamaan niitä rahoja takaisin. Niin mietittiin, että oikeasti, miten me pysytään hengissä. Se oli se päällimmäinen ajatus. Sitä ei edes mietitty niitä lainojen takaisinmaksu, kun mietittiin vaan, että mistä me saadaan ruokaa. Ja miten me saadaan sen verran rahaa, että me pystytään asumaan täällä Helsingissä. Me oltiin sniikattu silleen, että se studiotila, mikä oltiin vuokrattu yrityksen editointitilaksi, ja me myös asuttiin siellä. Eli vähän niin kuin luvattomasti asuttiin siellä yrityksen toimitiloissa. Ja oikeasti mä ikinä en ole syönyt niin halvalla kuin silloin. Se oli pitkä ajoväli, niin siinä kyllä oppi, että mikä se on, kun syö halvalla ja köyhästi. Että se on tähän saakka opettanut yrittämisestä sen, että ei kannata ikinä päästä kassaan niin pieneksi, koska se, että sä oikeasti oot niin kuin siinä ruuan kanssa silleen, niin se blokkaa sun niin kuin tämän ajatusvirran. Kun sitten sä et enää ajattele semmoisia pitkän tähtäimen ratkaisuja, että mitä tekisi puolen vuoden päästä tai kuukauden päästä tai vuoden päästä, että miten ne hienot projektit niin kuin edistyy, vaan sitten sä vaan mietit, että miten me saan 2 tunnin päästä ruokaa, miten me saan 4 tunnin päästä ruokaa, mitä mä syyn huomenna aamuna ja miten me saan rahaa ostaa ne. Ja se niin kuin laittaa sut semmoiseen niin kuin kierteeseen, että se vaan pyörii se ajatus siinä tosi lähellä. Siihen ei enää ikinä haluta takaisin, sen takia me nykyään pidetään meidän firman kassa erittäin hyvässä niin kuin kunnossa. Ja velkasuhteet niin kuin erittäin. Itse asiassa me ei olla velkaa otettu firmalle. Taidettu ottaa sen jälkeen, kun me saatiin nämä lainat maksettua siitä meidän B2-elokuvasta, niin otettu ollenkaan semmoista niin kuin kovaa velkaa. Meillä on semmoisia niin kuin luottoja, että jos joku laskun maksaminen viivästyy, niin sitten meillä on semmoinen luottotili, miltä me voidaan ottaa siihen tilapäistä semmoista, että se kassa ei niinku droppaa, mutta ei mitään semmoista niinku otetaan 100 000 sisään ja ollaan sitten niittenkaan lirissä. Ei ollut oikein muita mahdollisuuksia kuin mennä takaisin Raksalle. Ja sitten kun ollaan Helsingissä, niin miten sinne Raksalle päästään, niin mä vaan ajelin niitä Raksoja läpi ja tarvitsetteko kovia työmiehiä. Me ei siis tässä vaiheessa edes tiedetty, että paljon niinku Raksalla niinku yritys voi laskuttaa, kun me oltu ikinä tehty yrityksenä Raksalle mitään hommia. Niin tässä tulee itse asiassa jännä tämmönen opetus. Itse asiassa aika isokin opetus, että se minkä sä saat palkansaajana niin kuin rahaa, niin se on ihan eri raha, minkä sä saat niin kuin yrittäjänä laskutettua sieltä. Eli jos
yrittäjänä sä laskutat 30 euroa per tunti, niin kuin me sitten Raksalla tultiin laskuttaa, niin sitten sä maksat palkansaajalle 10 euroa per tunti. Sen jälkeen sä maksat ne, niin kuin ne työnantajakulut, niin sitten sulla jää 10 niin kuin kateetta. Elikkä me päästiin siihen tilanteeseen, että mentiin Raksalle, sieltä löytyi niin reilu tuota mestari meille, joka sitten sanoi, että mä maksan teille sen verran, niin kuin teillä on niin kuin arvoa. Kun mä sanoin, että maksat meille sen verran, niin kuin sitten maksetaan, että en mä nyt rupea tässä sanomaan, kun en tiennyt. Ja sitten kun me oltiin oltu siellä eka viikko, niin sanoi, että jätkät, että teette sen verran kovasti hommaa. Me oltiin koko ajan hikihatussa siellä, urheilullisia kavereita, että juostiin siellä menemään. Niin sitten se sanoi, että 30 euroa tunti per plus alvi. Niin sillä lähdetään liikenteeseen ja sitten se muutti meidän maailman täysin, kun me oltiin aivan romuna oltu niin kuin tähän pisteeseen saakka, kun meillä on ne velat niskassa siitä leffassa. Leffa ei tuottanut niin kuin mitään sieltä takaisin, niin sitten me mietimme, että nyt kun me mennään Raksalle, niin meidän pitää olla niin pitkään siellä Raksalla, kaitsunka kahdesta, jos molemmat saa 10 per tunti, niin meidän pitää olla niin kuin aivan mielettömän pitkä, että me saadaan maksettua ne velat takaisin. No, nyt tässä tilanteessa, kun se sanoi, että saatte laskuttaa 30 euroa per tunti plus alvit molemmista tyypeistä, niin tämähän muutti meidän gamingin aivan täysin 60 tunnissa, niin tällä vauhdilla me pystytään maksamaan ne meidän velat aika paljon nopeampi takaisin. Joka sitten motivoi meitä tekemään aika paljon lisää ja ottamaan sitten myöhemmin myös lisää kavereita sinne Raksalle, kun nyt meillä on yritys, me ollaan Raksa-yrittäjä, me voi ottaa kavereita myös duuniin. Niin tästä se, niin kuin se homma lähti. Oli se itse asiassa iso helpotus se oli sitten, kun se Raksahamma niin kuin lähti siitä liikkeelle ja oltiin pari viikkoa saatu tehtyä, kun niin kuin tajusi, että nyt tämä niin kuin homma ei niin kuin pysähtynytkään, kun se tuntui, että nyt ollaan niin kuin ihan dead endissä. Niin sitten löytyi väylä, mistä me päästiin niin kuin vähän hengähtää ja etenee. Niin mihin me sitten käytettiin ne meidän Raksan rahat? Kun sitten pikkuhiljaa, kun se homma iso, niin otettiin sinne enemmän porukkaa duunia, sitten kavereita ja muuta. Ja me tehtiin kaitsuka ihan eläimenä hommaa. Ja me käytettiin kaikki rahat sketsipilotteihin. Vaikka me oltiin sitten Raksalla siinä niin kuin aika paljon, niin me koko ajan kuitenkin pidettiin niin kuin numero ykkösenä tätä kuvaushommaa. Ja me aina niin kuin palaattiin sinne kuvaukseen. Mä joskus laskin, niin me ollaan niin kuin tehty 4 konkurssia sillä kuvaamisella aina paikattu se sitten Raksalla, kun siitä on lappunut völlinki. Mutta se Raksa oli meille sitten semmoinen backbone, millä niin kuin pystyttiin tekemään työllä se ylös. Se oli myös mielenkiintoinen se meidän ensimmäinen Raksa, että me aina niin kuin maksettiin vähän niitä lainoja eteenpäin, mutta sitten me investoitiin kameroihin ja palkattiin niin kuin kuvaajaa ja vietiin sitä niin kuin tavallaan eteenpäin, että meillä oli niin kuin tarkoitus aina vaan siellä Raksalla saada puskettua se kuvaushomma niin kuin sieltä ylös, että pääsisi siihen niin kuin tekemään. Niin se oli semmoinen mielenkiintoinen strategiaveto, mä en oikein vieläkään tiedä. Ja tehtiin me paljon muutakin, että siinä oli myytiin akvaskippereitä ja vaatteita ja kaikkea, mutta nekin on kuitenkin semmoista pientä puroa. Elikkä ajateltiin, että se leffa nyt on vähän niin kuin liian pitkä kokonaisuus, koska siihen aikaan kaikki maksoi per view, elikkä yhdestä katsojasta, onko se banneri vai mitä, niin kuinka paljon sillä on niin kuin sitä trafiikki sillä. Sitten me ajateltiin, että elokuva, kun sitä katsotaan niin pitkään, niin kukaan ei niin kuin tajua sitä arvoa, että se yksi ihminen katsoo 2 tunnin elokuvaa. Vaan ne kaikki ajatteli, että se on yksi katsontakerta, yksi näkymä, niin se on niin kuin yksi klikki sinne tänne. Niin sen takia me ajateltiin, että sketseistä ne on periaatteessa mainostajille sama-arvoisia kuin koko pitkä elokuva. Sitten me ajateltiin, että niitä on mukava tehdä, siinä voi harjoitella eri rooleja, saadaan näyttely paremmaksi, saadaan tätä businesta vähän helpommaksi, kun tehdään 2 minuutin klippejä. Niin sitten lähti tämä idea, että tehdään sketsisarja. Ja telkkarin tietenkin, niin siihen aikaan ei ollut YouTube, niin voitaisiin iskeä. Niin. Se mikä pitää niin kuin tässä hiffata on periaatteessa se, että kun sitä tehtiin, niin kun 07 julkaistiin se leffa, niin ei meille jäänyt siitä mitään subscribereita tai vastaavia, että ne katosi ne ihmiset, kun ne oli kattonut sen torrenteissa. Eli niin kuin itse asiassa YouTubettajat ei nykyään edes tajua, kuinka etuoikeutettuja ne on sillä, että niillä on tilaajajärjestelmä ja se työ, minkä sä teet, niin se jää niin kuin sulle pankkiin. Ja sä voit sitä sitten hyödyntää tulevissa projekteissa. Sitä ei ollut ennen vanhaa olemassa. Se mikä on kanssa ollut mielenkiintoista, niin mä oon aina pyritty tosi paljon pääsemään niin kuin nettiin. Meille se netti on ollut niin kuin ykkösjuttu, vaikka sitten olikin. Koska me ei sitten löydetty niistä
niin kun sketsejä me julkaistiin alun perin niitä Reveriin ja sitten, mutta kun 100 000:llakin näyttökerralla sai $100, ei se silloin niin ollut mitään YouTube-luokkaa, eikä sitä voinut olettaakaan, että tulisi 1 000 000 näyttökertoja, niin sitten se ainut tapa tehdä sitä ammatiksi, että sitten saisi rahaa, oli mennä sinne televisiosysteemeihin puljaamaan. Niin sketsit oli meille aina sellainen niin periaatteessa step up, että treenataan näitä, tai se oli itse asiassa se, että me yritettiin saada sitä bisnestä toimimaan nettiin, että kun leffat on liian pitkiä, mutta leffat on ollut meille aina niin kuin se ykkösjuttu ja tavallaan sarjat, ja sitten ne sketsit on ollut vähän niin kuin jollakin mentaalitasolla semmoista treenaamista, että tästä treenataan ryhmää, tästä treenataan omaa taitoa, tästä treenataan kaikenlaista. Se treeni on kestänyt 10 vuotta, mutta jos nyt pääsisi sitä täyspitkään tekemään. Itse asiassa pistetäänpä tähän sellainen ensimmäinen sketsi kokeilu. Tämä ei ole ensimmäinen sketsi, koska ensimmäinen sketsi me ollaan tehty joskus niin kuin 2000-luvun alussa. Se pitää kaivaa ihan eri jutuista, mutta tämä on niin kuin sellainen sketsi, mikä tehtiin just ennen kuin ruvettiin tekemään niin kuin P2 sen jälkeen, että hitsi, pitäisikö tehdä sketsiä, että nämä olisi nopeita laittaa YouTubeen. Ja mä voisin itse asiassa myös etsiä tähän kuvan meidän myyntikortista, että me yritettiin myyä niitä sketsejä ennen telkkariin myymistä, niin ihan niin kuin suoraan yritykselle samalla tavalla kuin myytiin sitä leffaa, mutta se ei oikein onnistunut. Ehkä sen takia, että laitettiin pyssyjä vitsi siihen myyntidekkiin, mutta hei, aina ei. Homma on tällaista. Televisiosarjaa telkkariin ja siitä se sitten ajatus lähti. Raksalta saatiin vähän sitä alkupäähomaa, niin sitten ruvettiin kuvaamaan pilotteja, mutta ei sekään mikään kaikista helpoin homma sitten loppupeleissä ollut. Siinä ensimmäisessä ukkoveilogissa varmaan näettekin tämän meistä. Pakkas Pirtti, täällä siis laskettu kaitson kanssa koko pieni nuoruus. Niin siinä vaiheessa kun ruvetaan tekemään ensimmäisiä sketsipilotteja, niin mihin me tietenkin tullaan? Tänne tuttuun ympäristöön. Täällä ei ole ketään meitä häiritsemässä, tässä on paljon tiluksia. Siihen aikaan oli tietenkin kesä, niin me otettiin autot alle. Eli meillä oli autoilla semmoinen vähän niin kuin vähän semmoinen ala-ajatus, että me niin kuin romutetaan niitä autoja, että me pelastetaan maapalloa ilmastonmuutokselta, eli romutetaan vanha autokanta, että saadaan uutta tilalle. Tämä oli se, niin kuin se taka-ajatus siinä, mutta sitten se, niin kuin se käytäntöhän oli, että me romutettiin niissä sketseissä autoja, ja niin kuin, että saatiin niin kuin sitä meininkin. Sitä nyt on vähän vaikea selittää, sen kyllä tajuatte tässä, kun näytetään teille pari klippiä niistä meidän sketseistä ja siitä meiningistä silloin. Romua tulee aika isolla meiningillä, ja meidän mielestä se on hauskaa, ja kyllähän se nyt on aika siistiä noitte autojen kappeleille, ja muutenkin siinä tulee vähän semmoista tuotantoarvoa, kun niitä menee rikki ja muuta. Mutta tässä, itse asiassa just tässä kohti, niin kuvattiin ne ensimmäiset sketsipilotteen sketsit, ja siitä sitten ajateltiin, että tämä meidän uusi nousu alkaa. Päästään TV-kanavalle, ja meistä tulee sitten tämmöisiä sketsistarboja, niin kuin kummeli aikoinaan. Se ihan niin suoraviivaisesti sitten loppupeleissä kuitenkaan mennyt, mutta tässä vaiheessa vielä ajatus oli todella hyvä ja kirkas. Meillähän itse asiassa oli sen sketsisarjan lisäksi toinenkin TV-sarja, ja se just keskittyi siihen autojen romuttamiseen, mutta se sitten ei mennyt trailereita pitemmälle ikinä, mutta sekin kuvattiin täällä samassa mestassa, ja autoja rällättiin ja romutettiin oikein urakalla. Tässä mä ajoin ekan kerran auton katon kautta ympäri, eli tuolta se tulee. Sitten mä ajan semmoiseen hyppyriin. Ja tarkoitus oli tietenkin ei vetää katon kautta ympäri, vaan ajaa kahdella renkaalla, mutta kun ei ole tasauspyörästä lukkoa, niin eihän se vedä silloin, kun sä oot kahdella sivurenkaalla, joten sit käy näin. Tähän päivään mennessä mutta en ole ikinä päässyt ajamaan vielä kahdella renkaalla, se olisi oikeasti semmoinen iso unelma. Miksi mä en ole muuten tehnyt sitä? Ja miksi meillä ei ole mikini ylhäällä sitä missä listoilla? Että meissä haluaa tehdä vlogin siitä, kun ajan kahdella renkaalla autolla ensimmäistä kertaa kun. Hei, laitahan peukku, jos haluat nähdä, kun mä ajan autolla kahdella renkaalla. Niin jos tulee tarpeeksi peukkoja ja kommentteja, että Janne pitää ajaa kahdella renkaalla autoa, niin mähän teen sen. Joo, se olisi hyvä. Näissä yrityshommissa kannattaa myös olla se, että timingi, eli mikä sun ajoitus on, niin se määrää kaiken. Se ei niinku
kerrotaan myöhemmässä jaksossa vielä tuosta YouTubesta tarkemmin, mutta me vaan tajuttiin, että aha, tässä on nyt taiminkin muuttunut, että nyt täällä pystyy tekemään ihan minkälainen sörsseli tahansa rahaa. Siinäkin mennään semmoisissa aalloissa, että välillä, että jos sä meet stabiloituu semmoiseen niin kuin alaan, niin sit sun pitää olla siinä niin kuin hyvää ja pärjätä, mutta jos sä meet semmoiseen, niin kuin, no aallopohjassa ei oikein pärjää kukaan. Ei, sieltä ei oikein, niin kuin, ne alkuperäiset pioneeritkään ei oikein niin kuin loista. Nousukaudella pärjää periaatteessa kaikki. Ja sitten kun se stabiloituu, niin sitten pärjää hyvät. Ja lamaassa pärjää vaan niin kuin parhaimmat. Tai niistä niin kuin kehkeytyy niin hyvät, että sitten nousukaudella ne ampuu semmoiseen pystyjyrkkään suorituksiin. Näin se käytännössä menee. Ja nyt me ollaan tämmöisessä mielenkiintoisessa koronalamassa. Meillä on kyllä tästä vähän niin kuin kokemusta silloin 08. No problem. Tai sitten on ihan metemmoiset probleemat. Mutta ei sitä tiedä, tämmöiset vatupassit, niin meidän tehtävä tässä elämässä vaan niinku pistää sitä rock and rollia. Se varmaan ei meillä niinku muuta. Että mutta ehkä tämän koko sarjan idea on se, että jos tällaiset vatupassitkin on jollakin tasolla pystynyt itsensä elättää, niin ehkä sinäkin pystyt pärjäämään. Eka sketsipilotti lähetettiin niin kuin kaikille TV-kanaville, sanottiin, että tässä on Bison Mafia. Uusi hieno sketsisarja, ostakaa tämä. Kaikki kanavat kieltäytyi. Se oli liian raaka ja ronski materiaali. Täytyy kyllä ottaa vähän itteensä siinä kanssa, että se meidän pilotti oli aivan liian irstas ja paha. Että se olisi kannattanut näyttää ehkä jollekin ulkopuoliselle ennen kuin lähetettiin se kaikille kanaville. Ja kaikista tuli seinä vastaan. Ja on pysynyt aika pitkään se seinä vastassa. Mitä me sitten tehdään, kun kaikki kanavat sanoi ei? Tuntuu, että taas on seinä vastassa. Meidän matskut ei mene eteenpäin. Mitä me voidaan tehdä? Me ajateltiin, että se ei ole niistä matskuista, vaan se on enempikin siitä, että meitä ei tunneta. Eli tuotantoyhtiönä meihin ei luoteta, ne ei uskalla antaa sitä rahoitusta meille, että me lähdettäisiin tekemään, kun ne ei usko, että ne saa meiltä matskua takaisin. Ja sitten me ajateltiin, että tämä on se ongelma, niin lähestyttiin kaikkia suomalaisia tuotantoyhtiöitä. Tai ei nyt kaikkia, mutta semmoisia, niin ketä ajateltiin, että voisi olla mukava tehdä yhteistyötä. Lähetettiin Solarille ja Dudesonette firmalle ja sitten Dudesonette kanssa käytiin palista. Myöhemmin kun Jarno oli kattonut matskut, Jarno sitten kommentoi näitä meidän pilotteja, että jätkät, ei näillä, että ettehän lähettänyt näitä kellekään, ollaan. No ei siinä mitään, mä voin lähteä yrittää tätä teidän kanssa eteenpäin. Ja Jarno tuli siinä vaiheessa niin kuin messi ja tää onkin todella iso juttu meille, koska ei me oltaisi itse saatu sitä. Sitten saatiin Dudesonette Jarno siihen messiin. Ja sitten se kävi kanavan ensimmäisen neuvottelun ja siitä sitten tuli semmoinen feedback meille, että meidän pitää kuvata vielä yksi pilotti. Yksi pilotti lisää tarkoitti, että meidän pitää mennä Raksalle lisää, että saadaan porukkaa sinne pilottiin, saadaan kuvaa ja saadaan äänimies, että saadaan se taso nostettu ylöspäin. Mentiin Raksalle, tehtiin hulluna duunia, mentiin Punkaharulle, kuvattiin uusi pilotti ja lähetettiin se taas Jarnolle, joka vei sen taas Subille. Ja nyt tuli se iso breakthrough, eli viimeinkin sieltä Supilta tulee, sitä saatiin kyllä odottaa kuin Isäkin kirkkoon, mutta viimeiseltä tuli vastaus, että kaikki ok. Bison Mafia pääsee tekemään nettisketsisarjaa Supin netti. Ja tää tuli aika hyvää saumaa, nimittäin siinä vaiheessa meillä oli Raksalla, koska meillä oli joku 3-4 työntekijää itsemme lisäksi. Ja meidät potkittiin sieltä yhdessä yössä pellolle. Se oli 08, lama tuli. Ja sitten tuli kaikki rakennusfirmoihin noihin, että kaikki alihankkijat Raksoilta pois, että oma väen voimin tehdään tästä eteenpäin. Niin me oltiin siellä Bison Mafian porukka, niin oltiin ensimmäisten joukossa liipasimella, että nyt jätkät, hommat loppu tämän viikon sunnuntaina, että se on näin. Ja just sillä samalla hetkellä tuli se soppari Supilta, että pääsette tekemään sketsisarjaa. Niin voi niin kuin jotenkin sanoa, että se oli aika semmonen niinku, oli se aika hieno hetki. Et periaatteessa oltiin vähän niinku downissa sen Raksan kanssa ja vähän niinku, että mikä ei mene mihinkään, mutta sitten sieltä tulee se feedback, että nyt jätkät, homma menee eteenpäin, päästään tekemään sketsisarja. Ja samalla meidät heitetään pois sieltä Raksalta, että käytännössä sinne ei edes päässyt takaisin. Se oli varmaan 0-10, kun sinne olisi päässyt seuraavan kerran. Et sieltä meillä Raksa tulevaisuus oli niinku täysin dead, mutta onneksi tämä sketsitulevaisuus sitten aukesi siitä. Vaikka mentinkin sit siinä just taantumassa niinku Supille, että me lähdettiin sieltä pois, mutta se Supi, mä muistan, kun se Supi-diili tuli, niin mä olin vaan silleen, että me tehdään kuukaudessa ton verran Raksalta rahaa. Et se oli niinku tosi pieni, että silloin niinku vaan hiffas, että ei jumaa kautta, että jos tässä rahaa haluaisi tehdä, niin kyllä tässä kannattaisi olla rakennusbisneksessä, eikä missään tämmöisessä pääaukomisbisneksessä. Että se
oli vähän outo se supidiili alusta asti. Mutta se oli kyllä hienoa, että päästiin sit sinne sisään just kun se taantuma tuli. Se oli kyllä, mä olin itse asiassa laskemassa, kun Janne soitti, että sunnuntaina muuten loppuun raksa. Se loppuko seinään ja siitä alkoi sitten käsikirjoitus. Mutta ei se sit meidän niinku firma lähtenyt siitä niinku ylöspäin sit siellä supillekaan mennessä ja sketsejä tehessä, vaan siinä oli myös vielä sen jälkeen tuli sitten, että itse asiassa me jouduttiin lunta luomaan ja tekee kaikki hanttihommia. Et kyllä mun mielestä me tehtiin vielä varmaan parikin konkurssia, niinku kuvauksellista konkurssia siellä vaikka mentiin supillekin. Semmoset vielä halusin tulla tähän sanomaan, kun kattelin tämän video, että yrittäminenhän on monesti tällaista, että se menee vähän ylös ja alas. Ja se meillä olikin niin kuin aika tärkeää, kun ruvettiin tätä sarjaa tekemään, että ukko.fi jenkin kanssa juteltiin, että voitaisiin rehellisesti kertoa näitä juttuja. Että ei ole ollut aina helmeä, mutta sitten toisaalta taas osa ajasta on ollut tosi helmeitä, että niin kuin ollut tosi siistiä. Mun mielestä se on niin kuin hienoa, että ei tarvitse heti hypätä nykyään sinne kylmään päätyy, vaan voi pikkuhiljaa kokeilla, kun osa näistä meidän ongelmistakin johtui siitä, että meillä oli niin kuin semmoinen yritys, mitä yritettiin pyörittää tajuamatta mistään mitään. Sitä olisi voinut tehdä semmoisella pienillä stepeillä, minkä taas kevytyrittäjyys mahdollistaa. Niin se on niin kuin hyvää. Tietenkin riippuu toimialasta ja kaikki, kun tää on niin monimutkaista, kaikki on vähän sinne tänne, mutta jos oot kiinnostunut tästä yrittämisestä ja fiiliksestä ja tälleen näin, niin käy katso se ukko.fi, koska siellä on sitten taas tällaista, että pystyt kevyesti kokeilemaan sitä ilman isompaa riskiä. Parempi, että käyt siellä, koska me ei nyt olla mitenkään ammattilaisia, että me osattais selittää tää yrittäminen, me vaan yritetään. Siinä on vissi ero, mutta kun päästiin turinoimaan tänne näin, niin ollaan iloisia. Hei, seuraavassa kerrassa me ruvetaan tekemään sitä Season 1 ja B1.5 naisen valintaa, että kuulemisiin! Kauneus, se kiinnostaisi katsojia.